Hei vaan kaikki, ja olen tosiaan taas täällä tänään, eilen vähän eri roolissa nyt tässä sote-roolissa. Ja tuohon Millan alkujontoon voisin sen verran sanoa, että ministeri Rehulahan on sanonut, että sote-laki on valmis, kun lehdet tulee puuhun. Eli kevään aikana. Mä oon tässä sote-uudistus hässäkässä ollut mukana kaikilla kierroksilla, myös aika keskeisesti tässä uudella kierroksella. Ja eilen vähän mietin tätä asiaa, kun toi Tuomas sanoi, että hän ei tiedä, mitä voisi kommentoida, kun ei ole kommentoitavaa. Ja mä ajattelin ihan samaa, että mitähän mä puhun, kun en ole ihan varma, että mulla on mitään puhuttavaa. Mutta leikki sikseen. Sotesta voi aina puhua vaikka kuinka pitkään. Semmoinen yleisasia tästä sotesta, mikä helposti ihmiseltä menee sekaisin, on, että tämä sote-laki on järjestämislaki ja se liittyy rakenteeseen, järjestämiseen. Se vaikuttaa toki tosi paljon siihen, mitä palveluja kunnissa on ja tulevissa maakunnissa ja miten niitä järjestetään, mutta että sillä on yhteys substanssiin, mutta täytyy muistaa, että se on järjestämislaki, ne pykälät on rakenteellisia. Ja ehkä tähän niin kuin tälle sote-valmistelijana tähän julkisuuteen liittyvää hässäkkää, joka on nytkin Helsingin Sanomissa ja muualla nähtävissä lähes joka päivä, että kannattaa aina kun lukee niitä uutisia, niin muistaa kuitenkin se, että meillä ei ole mitään muuta päätetty tähän mennessä kuin hallituksen päätös marraskuulta, 9. päivän marraskuuta. Kaikki muu on spekulointia lehdissä ja kaikki on toki osa niistä valmistellaan näissä sote-valmisteluryhmissä, mutta se on pelkkää valmistelumateriaalia ja voitte uskoa, että siellä on valmisteltu jos jonkinnäköistä paperia ja asiaa. Joku niistä on vuotanut lehtiin ja jotkut ei. Mutta kannattaa aina suhtautua niihin vähän varovaisuudella. Ja sitten ihan tähän valmisteluorganisaatioon. Tässä on tässä koko kehikos, minkä te näette tässä näissä palloissa, tässä mun taustalla, on tällä hetkellä töissä lähes täyspäiväisesti ja ehkä täyspäisestikin noin 100, vähän yli 100 ihmistä, virkamiestä. Ja sen verran mä voin verrata aikaisempiin kierroksiin, että jos joku tämän lain saa valmiiksi virkamiesten näkökulmasta, niin tämä porukka sen kyllä tekee. Siitä ei ole epäilystäkään. Tämä on jopa tässä aikataulussa mahdollista tehdä. Se on sitten eri asia, mitä poliittinen päätöksentekotaso haluaa muutoksia ja miten ne sotkee tätä kuviota. Mutta ensimmäisen kerran tässä lakivalmistelussa on selvä draivi ja se ei suinkaan ole yhtään vähemmän siitä syystä, että Tuomas Pöysti, joka on tuossa kaikkein keskimmäisessä pallukassa, on kyllä hyvin pätevä ihminen ja energinen ihminen viemään tätä asiaa eteenpäin. Valmistelu menee sillä tavoin, että kaikki nämä pallot, jotka on täällä sivulla, tuottaa tietoa tuolle keskelle olevalle pallolle, projektiryhmä vähän vaatimattomasti sanottu, mutta kaikkein keskeisin pallukka ja ryhmä, jota tosiaan Tuomas Pöysti vetää. Työskentely tapahtuu niin, että me konkreettisesti näissä eri pallukoissa tehdään valmistelutyötä. Me tuotetaan se tuohon keskellä olevaan projektiryhmään, joka tekee linjauksia. Sen jälkeen Tuomas Pöysti vie ne poliittiselle taholle eteenpäin ja sieltä tulee uusia syötteitä meille. Hän tuo näihin eri ryhmiin ne viestit. Me jatketaan valmistelua ja tämä rulla jatkuu 100 ihmisen voimin jatkuvasti eteenpäin. Aivan mieletön organisaatio ja mieletön ihminen, joka pystyy tosiasiassa pitämään tämän koko uudistuksen yhden ihmisen hanskassa. Ja näin tällä hetkellä itse asiassa tapahtuu kyllä. Mä olen tuolla pallukassa ohjaus, rahoitus ja kehittäminen. Siellä on mun semmoisia aiheita, jotka on mulle hyvin tärkeitä, nämä kehittämis- ja tutkimusrakenteet.
Olen myöskin tuossa projektiryhmässä meidän keskeisen valmistelijan Markku Pekurisen sijaisena silloin, kun Markku ei pääse. Ja näähän on rakennettu nämä pallukoiden edustus niin, että jos siellä on kaksi STM-ihmistä, niin on aina kaksi VM-ihmistä. Nämä on hyvin tasapuolisesti rakennettu. Ja sitten meitä on 10, 11 tällä hetkellä THL:stä ja Kuntaliitosta ja muutamia muita ihmisiä. Mutta Tuomas Pöysti jo alkuvaiheessa teki selväksi, että nämä ryhmät tulee olemaan pieniä. Niissä ei ole ihan täyttä edustuksellisuutta, vaan pidetään semmoisina virkamiesvetosina ja sitä työtä tehdään nimenomaan näissä ryhmissä. Hyvin vaikuttava tapa tehdä työtä. Jos joku vielä muistaa, minkä takia tätä uudistusta lähdettiin tekemään, niin sehän on se, että hallitusohjelmassa meillä on tämä tavoite kaventaa terveyseroja. Mä aina tässä kohtaa sanon, että mun mielestä pitää olla kaventaa hyvinvointia ja terveyseroja, mutta siellä lukee pelkät terveyserot. Ja hillitä kustannusten kasvua. No nyt kun lukee, seuraa mediaa, niin kaikki on varmaan huomannut sen, että pikkuhiljaa tämä kustannusten kasvu on tässä viime aikoina noussut hyvin tärkeäksi ja ehkä keskeiseksi tavoitteeksi. Ja senpä takia virkamiehelläkin, jotka tekee työtä näissä ryhmissä, on hyvin tärkeä rooli, että me muistetaan muutakin kuin niitä kustannusasioita, tuodaan sitä muuta näkökulmaa esiin jatkuvasti. Ja sitten oli vielä tämä, josta tällä hetkellä puhutaan entistä vähemmän, että meillä piti olla tämä palveluiden täydellinen horisontaalinen ja vertikaalinen integraatio, mitä se sitten ihan kaikkinensa merkitseekään. Mutta ihan lyhyt yhteenveto siihen, koska minusta tuntuu, että siltikään kaikki ei enää muista sitä, että minkä takia me tätä uudistusta tehdään. 5 tärkeintä keskeisintä pointtia. Ja ensimmäinenhän on se, että järjestämisvastuu keskitetään ja siirretään perustettaville nykyään maakunnille. Tässä on vielä itsehallintoalueet. Mehän käytetään maakuntasanaa tästä eteenpäin. No kaikki varmaan on seurannut 18.15 käytävää keskustelua ja se on tällä hetkelläkin hyvin ajankohtainen aihe tuolla poliittisella päätöksentekotasolla. Me valmistelijat tehdään valmistelutyötä tämän päätöksen mukaisesti. Mielenkiintoisia aikoja eletään tämän alueiden määrän suhteen. No, rahoitusta pitää selkeyttää ja virtaviivaistaa. Päätös on hallituksen taholta tehty, että meillähän on alussa 100% valtionrahoitus ja pikkuhiljaa ehkä sitten siirrytään maakuntaverotukseen. Sitä asiaa selvitellään edelleen. Ja sitten on tämä monikanavarahoituksen purkaminen, mikä on ollut aikaisemminkin tavoitteena. Sitten on tämä valtionohjauksen vahvistaminen, jota on pitkään toivottu. Ja tässäkin laissa ajateltiin alun perin, että se on helppo pala korjata ja tehdä tätä vahvistamista, mutta siinä tietysti on toinen puoli sitä maakuntaitsehallintoa, joka sitten tulee vastaan tämän valtionohjauksen vahvistamisen kanssa ja sitä tasapainoa parhaillaan etsitään. Julkinen palvelulupaus. Kaikki varmaan ajattelee, että joo, että tosi hyvä asia, niinhän se tietyllä tavalla onkin. Mutta mitä se palvelulupaus itse asiassa sisältää, on aika vielä hahmottumatta jopa valmistelijoille. Palvelulupauksella ei voi esimerkiksi rajata erityislainsäädännön antamia oikeuksia. Ja se tuo tietenkin mukana sitten semmoisia reunaehtoja tälle asialle, että siinä sitten virkamiesten innovaatiokykyä kyllä koetellaan, kun tähän haetaan sisältöä tälle hallituksen linjaukselle. Hallituksen tässä sote-uudistuksessa valmistellaan näitä erityisyksiköitä valtakuntaan, joita on esimerkiksi yhteishankintayksikkö, valtakunnallinen ICT-yksikkö, henkilöstöön liittyvä yksikkö. Ja niistä erityisesti on varmaan viime aikoina myöskin saatu lukea mediasta, että tämmöinen yksi yksikkö ei ole monenkaan tällä hetkellä isommankaan kunnan
prioriteettilistalla ollut ykkössuosikkina. Laajan päivystyksen sairaaloita. Tämähän menee, että päivystysasetus on menossa jo eteenpäin. Se on sotesta riippumaton asia. Sairaaloiden määrää aiotaan vähentää. Tehdä linjauksia suurista investoinneista ja parantaa tätä saatavuutta ja valinnanvapautta. Ja sitten on tämä vertikaalinen ja horisontaalinen integraatioasia. Ja tässä ennen kaikkea on tärkeää se, että tässäkin kannattaa pitää muistaa se ero järjestämisvastuun ja tuotantovastuun välillä. Eli järjestämisvastuun, rahoituksen ja päätöksenteon integroinnista pääasiassa keskustellaan, ei niinkään ehkä vielä tuotannon integroinnista, mutta tätäkin asiaa valmistellaan parhaillaan. Ja valinnanvapautta laajennetaan ja tuottajakuntaa monipuolistetaan. Eli täällä on tämä julkisen yritysten ja kolmannen sektorin palvelujen tuottajien lisääntyvä tuottajakunta. Ja tämä valinnanvapaus tuossa hallituksen päätöksessä on rajattu niin, että pääsääntö on perustason palveluissa, siis valinnanvapaus, soveltuvasti erityistason palveluissa. Siinäkin on vähän vielä virkamiehillä tulkittavaa. Ja ennen kaikkea valinnanvapauslaki ei liity tähän sote-lakiin, vaan se on ihan erillinen oma lakinsa. Tässä vielä välissä tämmöinen läjäys, että tämä on, sen lisäksi, että virkamiehet on valmistellut näissä eri ryhmistä tätä sote-uudistusta, niin on ollut myös semmoista, se on ehkä erilaista ollut aikaisempiin valmisteluihin, että täällä on hyvin paljon selvityshenkilöitä eri asioiden ympärillä ollut tämän sote-uudistuksen valmistelun ajan, ja nyt tällä hetkellä meillä on tämmöinen isompi selvityshenkilöryhmä, jota johtaa professori Mats Brommels, ja heidän tehtävänään on valinnanvapauden ja monikanavarahoituksen yksinkertaistaminen. Ja aikatauluhan näissä kaikissa selvityshenkilötehtävissä on ollut hurjan nopea. Tässä pikkasen pitempi, mutta tähän väliraportin on tarkoitus palvella myöskin tätä sote-järjestämislakia, jonka on tarkoitus siis huhtikuussa lähteä lausunnolle. Ja tältähän se meidän maa sitten näyttäisi 2019 alussa. Vasemmalla 2015, eli tämä meidän kuntapohjainen järjestelmä ja rahoitusvastuu. Ja 2019 alussa sitten maakuntamallina. Hieman erinäköinen maa kuin aikaisemmin. Ja tuossa sitten vielä vähän eri tavalla laitettuna, eli valtioneuvoston järjestämispäätös on se keskeinen instrumentti. Sitten on nämä maakunnat, missä on erilaisia toimintoja, sosiaali- ja terveydenhuolto siellä suurimpana. Sitten näitä muita toimintoja, mitä sinne on ajateltu tulevan. Ja sitten tosiaan näitä yhteisiä tukipalveluja, eli jotka on osakeyhtiömuotoisia palvelijoita, kuten yhteishankintayksikkö. Ja sitten siellä alimmaisena kuntien jäävä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen. No tässä semmoinen, mistä on ehkä keskeistä vaan ymmärtää toi Suomen osuus, siniset pylväät, eli tämä kuva terveyspalvelujen järjestäjän väestöä EU-maissa keskiarvona. Ja kun me ollaan sanottu aina, että meillä on Euroopan hajautunein palvelujärjestelmä, niin totta, sitä kuvaa toi kaikkein pienin sininen pylväs tuolla ensimmäisenä. Ja vaikka me tehtäisiin tämä muutos terveyspalveluissa, niin me mennään ainoastaan 4 pylvästä enemmän oikealle. Eli kovin iso muutoshan tämä itse asiassa terveyspalveluille ole järjestämisen näkökulmasta. Me ei siirrytä kovinkaan paljon tuonne Euroopan suuntaan. Mutta sitten kun me mennään sosiaalipalveluihin, niin sillä onkin sitten isompi merkitys. Me ollaan tässä sote-valmistelun yhteydessä käyty eri Pohjoismaissa, ja hyvin yksilitteinen viesti eri Pohjoismaissa on se, että sosiaali- ja terveydenhuollon integraatio ei tällä hetkellä mieti kukaan muu kuin Suomi.
Eli sosiaalipalvelut on ja pysyy tuolla kunnissa, kaikissa meidän muissa Pohjoismaissa ja tämmöisiä muita integraatiokeskusteluja. Ainakaan terveydenhuollon kanssa ei tällä hetkellä oikeastaan ole. Ruotsin keskeiset vaikuttajat sanoi meille, kun me kysyttiin, että miksi te ette mietitä sote-integraatioa, että ei heillä ole aikomustakaan mitään näin vaikeaa tehdä. Eli tässä me tullaan niin sosiaalipalvelujen näkökulmasta eroamaan tästä meidän yhteisestä pohjoismaisesta perheestä. Siirtymään vähän uudenlaiseen malliin. Se ei tietenkään sano, että se on mitenkään huonompi, mutta me tullaan eroamaan tosiaan meidän kaikista muista pohjoismaisista kavereista tästä eteenpäin 2019 alussa, mikäli asiat menee niin kuin ajateltu. No tuossa vaan vielä tuosta järjestämisen mallista maailmalla, että tämä on ollut tosi haasteellista, kun sosiaalipalveluihmiseltä kysytään. Tässä valmistelun yhteydessäkin kovin moni on kysynyt, että kerro lyhyesti, miten maailmalla tähän sote-integraatioon suhtaudutaan ja miten sosiaalipalvelut on eri tavoin järjestetty ja miten ne on integroitu eri palveluihin. Ja kovin haasteellistahan se on, koska samalla tavalla me ei voida tehdä vertailua kuin terveydenhuollossa, koska sosiaalipalvelun käsite vaihtelee hyvin paljon Euroopassa ja muuallakin maailmalla. Ja nämä hallinnolliset yhdistelut ei välttämättä ole terveydenhuollon kanssa ollenkaan tärkeitä koettuna muissa maissa, vaan sosiaalipalvelut on usein integroitu johonkin muuhun, kuten työvoimaa Norjassa, koulutukseen, tasa-arvoon, liikuntaa, ihan mihin alueeseen vaan. Tanskassa tehtiin 2 kuukautta sitten ratkaisu, että sosiaalipalvelut yhdistyi ministeriössä kunta-asioiden kanssa, eli siellä on sosiaalipalveluihin ja kunta-asioihin liittyvä ministeriö ja terveysministeriö on ihan erillään. Eli tähän kaikkeen yhteenvetona voisi sanoa, kaikkiin näihin kyselyihin on joutunut sanomaan, että tämmöistä suomalaista uutta täydellistä integraatiota, sote-integraatiota, koko maan kattavaa, ei ole missään muualla maailmassa tällä hetkellä tulossa, eikä se ole kokeilussakaan. Jonkinnäköisiä osavaltiokohtaisia malleja kyllä on olemassa, mutta sosiaalipalvelut on niissä sitten hyvin erilaisia kuin meillä. No mikä tämä integraatio itse asiassa, sitäkin on joutunut pohtimaan, kun sitä on kysytty, että mitä se oikeastaan on. Mä oon joutunut käymään sitten semmoisia, joita mulle on kerrottu, että Uudessa-Seelannissa on ihan täydellinen sote-integraatio. Että me katsomaan, minkälainen se on, että sieltä me saadaan malli. Se malli oli semmoinen, että terveydenhuolto oli integroitunut sosiaalihuoltoon suomalaisen kotisairaanhoidon osalta, eli niiden palvelujen osalta, jossa terveydenhuolto kokee tärkeäksi, kun potilas kotiutetaan. Eli mitään muuta sosiaalipalvelua siellä ei ollut integroitu, eikä se meidän mielestä ihan sote-integraatio ollutkaan. Eli tämä integraatio käsitetään hyvin eri tavalla, ja tässä meidänkin suomalaisessa keskustelussa usein puhutaan sosiaali- ja terveydenhuollon integraatiosta, ja sisällä tekstissä tai siellä keskustellaan usein terveydenhuollon asioista. Hyvin vähän siellä puhutaan sitten oikeasti sote- eli alkuisista palveluista. Ja usein sillä ajatellaan semmoisia sosiaalipalveluja, joilla on joku yhteys tosiaan terveydenhuoltoon, esimerkiksi meillä kehitysvammahuoltoon tai vammaisten tai ikääntyneiden ympärivuorokautiseen hoitoon. Eli pieniä osaa meidän sosiaalipalveluja. Eli integraatio voidaan käsittää hyvin eri tavalla. Myös meillä, niin kuin maailmalla. No mitä sitten väestö oikeastaan miettii tästä asiasta ja mitä sillä on oikeastaan mitään merkitystäkään? Mehän täällä vaan rakennellaan näitä järjestämislakeja. Mutta niin kuin tiedätte julkisuudesta, niin jatkuvasti käydään keskustelua, että kuinka väestö luottaa talouteen tai oikeuslaitokseen tai poliisiin. Ihan samalla tavalla me ollaan 80-luvun loppupuolelta lähtien kysytty, miten väestö luottaa meidän sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmää, ja sehän on ihan yhtä tärkeää, koska se kertoo siitä liimasta, kannatuksesta, minkä perustalle me voidaan tätä järjestelmää rakentaa. Ja tuosta kuvasta ehkä kannattaa ottaa vain noin 2 ylimmäistä vaakaviivaa, eli
80%, tämä on 2 kuukautta vanha tieto, 80% väestöstä on sitä mieltä, että terveyspalvelut toimii tällä hetken hyvin ja sosiaalipalveluista 60. Tämä on aina ollut näin. Sosiaalipalvelut on aina vähän heikommalla prosentilla liittyen ihan sosiaalipalvelujärjestelmän ehkä luonteeseenkin, mutta ihan hienoista rapautumista väestön luottamuksessa molempiin palvelujärjestelmiin itse asiassa on. Mutta kun ajattelee tätä sote-sotkua, niin ehkä yllättäväkin luottavaista tämä väestö edelleen on. Jos ihan pikkasen katsoa yhdellä kuvalla, että mihin se kohdistuu, se tyytymättömyys tai tyytyväisyys väestön osalta täällä meidän sosiaalipalveluissa. Niin yllättävää kyllä väestöstä runsas puolet edelleen luottaa saavansa lapsiperheiden palveluita, vaikka niistä niin aika paljon sitä negatiivista julkisuutta tälläkin hetkellä on. Ja se mikä on erikoista on tuo vammaispalvelujen asema siinä mielessä, että niin kauan kuin olen selvittänyt tätä väestön mielipidettä tai kannatusperustaa, niin vammaispalvelut on tullut entistä hyväksytymmäksi, eli ne on entistä universaalimpia palveluja vuodesta toiseen. Väestö kokee ne, ei niinkään marginaalipalveluna, joka on aika tietyllä tavalla yllättävää. Vanhusten palvelut on se, mihin väestön epäluottamus tällä hetkellä kohdistuu, ja se ei varmaan kenellekään ole yllätys, jos seuraa tosiaan joka päivästä mediaa. Siinäkin tietysti totuus voi olla ihan toinen, mutta media muokkaa meidän mielipiteet ja käsityksiä tästä asiasta. No sitten tästä ihan 2 viimeistä asiaa, tästä mahdollisuuksia ja haasteita, mitä tämä sote-uudistus sosiaalipalveluille antaa. Nyt meidän järjestämislain ennakkoarviointi pitäisi olla ensi perjantaina valmiina. Lakiesitys ei ole tullut koskaan THL:ään. Nyt me ollaan saatu ministeriöltä ilmoitus, että lakiesitys tulee 29. päivän maanantaina. Ja meidän arvioinnin pitää olla 9. päivä maaliskuuta valmiina. Aika haasteellisia tämä tietysti asiat on, vaikka meistä moni on siellä valmisteluryhmissä, mutta että silti tämä ennakkoarviointi, joka parhaillaan meillä menossa, niin on aika erikoista, kun meillä ei sitä pykäläversiota ole olemassakaan. Nämä osittain liittyy nämä mahdollisuudet siihen ennakkoarviointiin, mikä viimeksi tehtiin, koska hirveän paljon muutoksia siihen ei itse asiassa kuitenkaan ole tullut tässä uudessakaan lainsäädännössä. Ja silloin meidän asiantuntija-arviot, jotka koottiin aika laajasti, oli sitä mieltä, että tietyt erityispalvelut hyötyisivät toiminnallisesti nykyistä laajemman väestöpohjan järjestäjätahoista ja osaamisen integroinnista. Ja silloin on mainittu esimerkiksi päihdehuolto, lastensuojelu, vammaispalvelut. Ja silloin me ajateltiin, että laajemman väestöpohjan järjestäminen takaisi muun muassa paremman perus- ja erityispalveluiden välisen toiminnallisen integraation, henkilöstön määrän, riittävyyden ja osaamisen, joka on toki paljon isompi haaste kuin terveydenhuollossa, esimerkiksi sosiaalityöntekijöiden riittävyys tietyissä pienissä kunnissa tulevaisuudessakin. Tilanne on tietysti huono osittain jo nyt. Ja paremman kilpailutusosaamisen ja ennen kaikkea tutkimus- ja kehittämisosaamisen takaaminen. Ja lähipalvelut on sosiaalipalvelujen asiakkaille tärkeitä, sillä pitkät välimatkat ja vähäisemmät mahdollisuudet käyttää niitä palveluja on tekijöitä, joita ei tulisi unohtaa tässä palveluverkkoa rakennettaessa, ja siitä yritetään tässä valmistelussakin pitää kiinni. Ja tästä integraatiosta huolimatta olisi tärkeää, että vastuu sosiaalipalvelujen järjestämisestä säilyisi myöskin sosiaalityön ammattilaisilla, jotta esimerkiksi vammaispalveluiden luonne osallisuutta korostavina sosiaalipalveluna säilyisi. Ja sitten siitä myös me yritetään valmistelussa pitää kiinni. No sitten ne haasteet. On tämä tietenkin tämä sote-integraatio. Että se olisi toteutettu tasavertaisesti, eikä vain terveydenhuollon ehdoilla ja kriteereillä. On todellinen pelko meillä sosiaalihuollossa. Jo horisontaalinen integraatio on myös hirveän tärkeä, koska jos nämä tutkimustulokset
että 10% sosiaali- ja terveydenhuollon asiakkaista käyttää 80% kustannuksista, ja näistä yli puolet on sosiaalipalvelujen kustannuksia. Silloinhan myös terveydenhuolto hyötyisi siitä, että sosiaalipalvelut toimisi hyvin. Me yritän aina sanoa terveydenhuollon ihmisille, että tämä on myös hyöty heille, jotta he pääsevät tekemään sitä omaa työtänsä. Keskittyy siihen, jos sosiaalipalvelut toimii hyvin ja voi hoitaa omaa rooteliansa. Vertikaalinen on siinä mielessä mielenkiintoinen integraatio, että oikeasti keskustelut on ollut pitkää perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon integraatiosta. Itse asiassahan tärkeää olisi peruspalveluiden, eli perusterveydenhuollon ja sosiaalipalvelujen integraatio. Siihenhän meidän kannattaisi panostaa. Haasteena on tietenkin se, mikä henkilöstöä vaivaa. Sosiaalipuolella on tämä sosiaali- ja terveydenhuollon toimintakulttuurien erilaisuuden huomioiminen ja yhteisen uuden työkulttuurin kehittäminen, ettei se olisi vain toisen työkulttuurin ehdoilla, vaan tulisi uusi yhteinen työkulttuuri. Haasteena on myös se tässä valinnanvapausasiassa, että se voi kohdistua vain osaan sosiaalipalveluja. Kaikkiin sitä ei voi mitenkään kohdistaa. Meillä ei ole myöskään mitään kokemusta siitä, että mikä se sosiaalipalvelujen valinnanvapausjärjestelmä olisi. Meillä ei ole kovin paljon siitä ulkomaisia kokemuksia, ainoastaan ehkä henkilökohtaisen avun osalta. Mitä tämä asiakaslähtöinen sote-integraatio tarkoittaa? Kuka hallitsee palveluprosessia, palveluketjuja, laatua ja kustannuksia? Aivan hirveän isoja kysymyksiä, joita ei ole pystytty ratkaisemaan. Tutkimus-, koulutus- ja kehittämisrakennekysymys on iso haaste. Se on se mun alue, mitä olen erityisesti yrittänyt kehittää, jotta siinäkin vastattaisiin lain tavoitteisiin ja tasapuolisesti. Ja se merkitsee sitä, että tutkimus- ja koulutusmäärärahojen suhteen pitää tapahtua tasavertainen jako, jossa otetaan huomioon myös sosiaalipuolen tutkiminen ja tutkimus. Sosiaalipalvelut linkittyy myös sinne peruskuntiin jääviin palveluihin vahvasti, joten me tarvitaan aivan uudenlaista yhteistyön käytäntöä ja muotoa, jotta siinä ei tapahdu mitään katastrofaalista, koska sinnehän jää iso osa siitä yhteistyökumppaniverkostosta, joka tällä hetkellä on sosiaalipalveluille tärkeitä, koska aina sosiaalipalveluille ei ole terveydenhuolto se tärkein alue. Siellä on paljon muitakin alueita. Ja sitten semmoinen, mikä on myöskin mun murheenkryyni, jota yritän viedä eteenpäin, on tämä meidän tietojärjestelmäkysymys, joka lepää siellä kaikkein alimmaisena, mutta ei suinkaan pienimpänä asiana. Kalliita ratkaisuja on tulossa. Ja mä haluaisin ja toivoisin, että siellä olisi myös sosiaalipalvelut tässä tietojärjestelmäintegraatiossa yhtä lailla mukana kuin terveydenhuolto. Nyt kuitenkin sosiaalihuolto on tulossa kantakansaratkaisuun vasta 2020-2022. Ja sitten me ollaan jo kyllä myöhässä tämän integraation näkökulmasta. Eli melkoisia haasteita on vielä tässä valmistelussa, joita ei ole pystytty ratkaisemaan. Kiitoksia.